No iltoo vuo. Saunan lämmityksessä on puutukkuri taas. Varmaan arvasittekin se. Mutta arvattako sen semmoisen asian, että mitä äsken oltiin rouvan kanssa tekemässä? Laskiaispullia. Arvatkaa mitä sen jälkeen tehtiin. No syötti. Ne. Söin mä laskiaispullat sitten. Pari per henkilö saman tien kahven kerran. Mutta nyt on valtion valon testauslaitos perustettu tänne Puutukkurin syvän maille ja kahtokkaat. Nyt jos että saa käsitystä näistä valotehoista, niin sitten saattaa väärän käsityksen. Sitten olette saanut väärän käsityksen. Tämä ei ole nyt päällä tämä. Kahtokkaapa takkaa päin näitä. Tässä on nyt se iso mööpeli 18900 lumenne. Niin minäpä sammutan nyt ensin tuosta ihan yksitellen. Voi hirvittävää mikään valaistus täällä. Nyt varmasti Rissalasta nousee kohta koneet taivaalle kahtoo, että mikä sytty Pielaveen suunnalla tuommoinen valomeri. Rupes jo lentokoneet kaartelleen tuossa. Lentokoneet rupes jo kaartelemaan tuossa kummallisesti. Näpä nykäisin nyt tästä ensin pois tuota. Otetaan tämä iso valo. Ei paljon pienentynyt siitä. Aivan valtava. Sillä näkee luistelukentän valasta. Ihan pystyy huoletta lähteen kylillä käymään, niin valo näkyy vielä. Huomattako? Niihin lemppoon asti se näyttääkin. Mulla on tämä polttolampu muutettu tässä päässä. Tälläkin näkyy tällä näin. En tiedä saanko näitä lisää pitää katsoa tuota. Nyt tässä saa niinku sen oikean käsityksen. Mulla on vielä jonkun verran näitä lampuja, niin pitää nyt oikeesti yrittää nämä tarjota teille, että saisitte jotain hyötyä. Syksyllä ne on ihan toisessa monumentissa niin hinnat sitten. Sitten on tässä se vähän pienempi. Mitähän? Elikkä tämän näköinen valasin. 5950 lumenne tunnistaa verkkokaupasta sen. Niin onhan sekin. Nämä on nyt ihan toisessa mittapuussa näyttää nämä valot, mitä minun kotipihalla, että nyt niistä saa niinku käsityksen. Sitten laitan mä tämän 9000 lumenne ison valon. Tässäkinhän on semmonen, että tämä näyttää sillä lailla valtavasti niin kuin tuonne sivusuunnassa, näin, molempiin suuntiin. Molempiin suuntiin ja peukalosuuntaan kanssa. Siinä, niin kuin tässä nyt, jos tuo ohtavalo poisat tuonne sivumalle, niin tosissaan näkee tuon, että se on niin kuin hirmu leviä se valo. Se on iso tuo taulu. Sillä niin kuin haittaa semmoista hyötyä. Ja se on tämä 9000 lumenne iso valo sitten. Tuommoisen näköinen naamasta. Sitten on vielä yksi lamppu, niin laitetaan se. Elikkä tämmönen, se oli tämä 4500 lumenen lamppu tämä. Tämän näköinen, missä on nämä jalat ja kantokahava. Mutta se on, ja tää oli se akkumallia, niitä on myöty kymmeniä. Nyt ne on ihan loppumaisillaan se akkukantomalli. Sitä nyt on esittely jo monta kertaa. Tässä on samalla, niin se on tommonen iso näyttö, niin leviä valo. Elikkä sillä semmossa just niinku tallissa niin pyritään, että näyttää sivulle, mutta ei sitten, kyllähän tuo kymmenien metrin päähän näyttää kuitenkin, mutta nämä näin, niin näitä olisi näitä valoja vielä sen verran tarjolla, että jos tänä vuonna ja tälle kaudelle haluaa ostaa tappiolla niitä, niin sen pystyy tehdä ensi syksynä. On uusien ennakkojen, mitä on ostettu, niin ne hinnat on melkein siis tämä ostohinnan tuomasta, mitä niitä nyt taputellaan tässä pihalla. Että tievoksi vain ihan.
ihan rehellisesti se sanottuna. Niin vieläköhän olisi kolmannen laskijaspullan. Kylläkään se kestää, kun sauno on sitten. Sauno on hyväksi. Sauno on hyväksi, niin eiköhän se kestä vielä yhden pullan kulkkaa örsästä tuossa. Tai sitten jos aamukahvi. Sinne se jäi valo päälle. Ei pitänyt esitellä, mutta mulla oli ne mukana tuolla autossa ja ajattelin, että se oli niin huono kuva sai sitten ja tämä otti häiriö tämä kamera mulla silloin, niin saitte väärän kuvan, mutta nyt ei ota kamera häiriö, räpläsi. Valaisee hienosti. Kiitos ja näkemiin.